Moi. Nyt on BenTV aivan tapahtumien keskiössä, nimittäin nyt on keskiviikko noin kello 13 ja tuolla taustalla työministeri Arto Satonen juuri kertoo medialle, miten hän suhtautuu SAK-laisten liittojen tänään pudottamaan lakkopommiin, eli avainaloille aikovat tehdä 2 viikon lakon estääkseen kansan valitsemaa hallitusta ja eduskuntaa säätämästä sellaisia lakeja, joita täällä talossa eduskunnassa pidetään välttämättöminä. Ajatelkaa, nyt demarit täällä ovat epäluottamuslausetta esittäneet Satoselle, vaikka Satonen on sankari, niin asiantunteva, niin maltillinen, niin hyvä ministeri. Hänelle demarit haluaisi antaa potkut. Ja miettikää näitä lakkoja. Valtavat taloudelliset vahingot suomalaisille keskeisille yrityksille, vienti pannaan kiinni, huikea tappio Suomen taloudelle, sitä kautta työllisyydelle, työpaikkoja menetetään, että sellaista. Kuten totesin, tämä päivä, tämä keskiviikko on täynnä uutisia laajoista poliittisista lakoista. Niinpä ajattelin nyt torjua niitä valheellisia, virheellisiä väitteitä, joita ammattiyhdistysliikkeen ja vasemmiston piiristä esitetään, kun vastustetaan hallituksen esitystä siitä, että poliittiset lakot rajattaisiin korkeintaan 1 vuorokauteen eli 24 tuntiin. Tämä rajaaminen on täysin perusteltua ja sen näkee jokainen otsallaankin nyt tänään, kun ilmoitettiin, että 2 viikoksi pannaan Suomen vienti seisomaan, pannaan keskeiset teollisuuslaitokset seisomaan sen vuoksi, ettei hyväksytä Orpon hallituksen politiikkaa, ettei hyväksytä eduskunnan enemmistöä, ettei hyväksytä itse asiassa viime eduskuntavaalien tulosta. Mutta ennen kuin kumoan näitä väitteitä, joilla on torjuttu hallituksen esitystä, niin palautan vielä mieleen sen, että mitä hallitus on tekemässä ja miksi. Miksi hallitus on työttömyysturvaa porrastamassa? No siksi, että pienipalkkainenkin työ olisi kannattavaa ja kannustavaa sosiaaliturvaan, muun muassa työttömyysturvaan verrattuna. No miksi hallitus on työmarkkinoille tekemässä uudistuksia, muun muassa paikallista sopimista, joka joustavoittaa Suomen työelämää? No siksi, että tätä kautta joustavammin voisi yritykset reagoida tilanteisiin, mikä parantaisi näiden yritysten tuottavuutta ja sitä kautta Suomen talouden kasvua. Tällä tavoin pyritään myös siihen, että yrittäjän kannalta se työntekijän, uuden työntekijän palkkaamisen kynnys madaltuisi, eli yrittäjä herkemmin uskaltaisi palkata lisää työvoimaa. No sitten näihin väitteisiin. Eli nyt hallitus aikoo rajata poliittisia lakkoja 24 tuntiin ja vasemmisto ja AY-liike esittää valheellisia ja vääriä väitteitä tätä hallituksen kaavailua vastaan. Ilma on sakeana vääriä väitteitä. Minä osoitan. Ensinnäkin. Helsingin Sanomien mielipidesivu 28.2. SAK:n työmarkkinapäällikkö Rami Lindström kirjoitti seuraavaa, sitaatti. Sanotaan, että vaaleilla valitun hallituksen toimintaa ei saisi vastustaa, sitaattikin. Täh? Kuka sanoo, että ei hallituksen toimintaa saisi vastustaa? Aivan järjetön väite. Eihän AY-liikkeen pidä hyväksyä, ei sen tarvitse hyväksyä näitä hallituksen toimia, mutta sen pitäisi hyväksyä se, että Suomi on parlamentaarinen demokratia, jossa viime kädessä parlamentti päättää lainsäädännöstä. Edelleen Rami Lindström kirjoittaa, demokraattisessa yhteiskunnassa vaalien välissäkin tulee olla sijaa kansalaisvaikuttamiselle. Kuka tämän on kiistänyt? Totta kai tulee olla sijaa kansalaisvaikuttamiselle vaalien välilläkin. Kukaan ei ole sitä kiistänyt. No, entäs sitten demareiden varapuheenjohtaja Matias Mäkynen? Hän kirjoittaa Hesarin yleisönosastossa 26.2. seuraavaa.
Eikö, sitaateissa, kansalaisyhteiskunta saisi pyrkiä hallituksen painostamiseen tai kaatamiseen kesken vaalikauden, vaikka se toimisi merkittävällä tavalla järjestöjen jäsenten etuja tai arvoja vastaan? Sitaattikin. Totta kai saa pyrkiä painostamaan. Totta kai kansalaisyhteiskunta, järjestöt, verkostot, ihmiset saa pyrkiä hallitusta painostamaan ja saa pyrkiä eri tavoin toimimaan hallitusta vastaan. Ja vielä 1.3. Hesarin mielipidesivu, joka on muuten täynnä näitä hallituksen työmarkkinauudistuksia vastustavia kirjoituksia, niin siellä oikein maailmalta Andrea Vaccaro, tutkija Oxfordin yliopistosta, kirjoittaa näin, sitaatti, poliittisten lakkojen rajoittaminen kaventaa oikeutta kokoontumis- ja yhdistymisvapauteen. Täh? Kaventaa kokoontumis- ja yhdistymisvapauteen? Ei kavenna. Kukaan ei kiellä ketään pitämästä poliittisia kokouksia. Kukaan ei kiellä ketään muodostamasta yhdistyksiä, verkostoja ja näitä yhdistyksiä toimimasta. Edelleen hän kirjoittaa tämä tohtori Vaccaro. Sitaatti. Palkansaajien etujärjestö ovat poliittisia toimijoita. Ajatus, että niiden kuuluisi pidättäytyä poliittisesta toiminnasta, nostaa karvat pystyyn. No varmaan nostaa karvat pystyyn, jos joku ajaisi sitä, että ne ei saisi osallistua poliittiseen toimintaan, mutta sitähän ei kukaan ole ainakaan Suomessa esittämässä. Eli Suomessa ammattiosastot, ammattiliitot, niiden keskusjärjestöt, palkansaajien keskus, ne saa kaikin tavoin kokoontua ja kaikin tavoin osallistua poliittiseen toimintaan. Ne saa järjestää niin paljon mielenosoituksia kuin ne haluaa. Ne saa kirjoittaa lehtiin, ne saa kirjoittaa verkkoon, ne saa pommittaa kansanedustajia meileille, ne saa perustaa vaikka omia puolueita, ne saa asettaa ehdokkaita vaaleihin, ne saa taloudellisesti tukea eri ehdokkaita niin kuin tekevätkin ja muuta. Kaikki tämä poliittinen toiminta on täysin sallittua, toisin kuin nämä väittää. Ja kukaan ei tätä poliittisen toiminnan oikeutta ole kiistämässä. Mutta, se, että sä voit lopettaa työnteon, siis työn tekemisen, sillä perusteella, että Orpon hallituksen politiikka ei miellytä, tai vaikka USA:n politiikka ei miellytä. Sehän on aivan outo ja mahdoton ajatus. Nimittäin on olemassa työehtosopimus, jossa työnantaja sitoutuu maksamaan tietyt palkat ja korvaukset, ja työntekijä sitoutuu tekemään töitä, jos tämän mukaisesti maksetaan. Sitten on vielä työsopimus jokaisella työntekijällä, jossa samalla tavalla työnantaja suostuu maksamaan, niin kuin on sovittu, ja työntekijä sitoutuu tekemään töitä. Eli on työntekovelvoite, ja on outo, äärettömän outo ajatus, että sä voit lopettaa työnteon. Sen takia, että ei kiinnosta, ei huvita, ei miellytä Orpon hallituksen politiikka. Tämä on täysin järjetön ajatus. Ja tätä Suomessa täysin poikkeuksista rajoittamatonta poliittisten lakkojen oikeutta, jota rajoittamattomana ei juurikaan ole muissa maissa. Tätä ollaan siis rajoittamassa ja se on aivan oikein ja perusteltua. No, tässä lakkojen maailmassa kepu ja jallikka meinaa täysin jäädä unholaan, ja niinpä ne on keksinyt nyt tehdä välikysymyksiä, että joku muistaisi, että nekin on olemassa. Ja sitten vielä typerin argumentti, minkä mä oon kuullut sen puolesta, että poliittisten lakkojen pitäisi olla sallittuja kuinka pitkään tahansa ja kuinka paljon tahansa. Nimittäin eilen tuossa eduskuntasalissa Vasemmistoliiton Pekonen sanoi, että niin, mutta Suomessa oli poliittinen lakko myös vuonna 1905. Ja sekin sai aikaa hyviä tuloksia. No totta kai se sai. Ja totta kai se oli silloin sallittua, koska Suomi ei ollut mikään demokratia. Eks Vasemmistoliiton Pekonen ja muut nämä ymmärrä, että jos meillä on epäkansanvaltainen järjestelmä ja kansalaisilla ei ole demokraattisia vaikutusmahdollisuuksia, ei voi valita parlamenttia ja muuta, niin totta kai silloin, jos on vaikka diktatuuri tai joku muu epäkansanvaltainen järjestelmä, niin totta kai silloin poliittinen lakko on sallittu ja mahdollinen, koska se on niitä keinoja, mitä on käytettävissä. Niin toi Aino-Kaisa Pekonen vertaa nykyistä kansanvaltaista Suomea siihen Venäjään kuuluneeseen epäkansanvaltaiseen Suomeen vuonna 1905. Ja oli hyvä, että se onnistui. Saatiin silloin yleislakon kautta yksikamarinen eduskunta, koska ei meitä täällä montaa olisi, jos vielä säätyvaltiopäivät kokoontuisi. No sitten vielä jotkut ei ymmärrä, että esimerkiksi Venäjällä
totta kai lakot on sallittuja tai kommunistisissa diktatuureissa. Tänään AKT:n Kokko vertaisi, että vuonna 1989 poliittisilla lakoilla kaadettiin rautaesirippu tai kommunismi. Totta kai poliittiset lakot on toivottavia diktatuurien kaatamiseksi. Tänään Venäjällä toivoisin, että olisi paljon poliittisia lakkoja Putinista päästäisiin. Tai Neuvostoliitossa. Totta kai mä toivoin antikommunistina, että olisi ollut paljon poliittisia lakkoja ja kommunistinen diktatuuri olisi kaatunut. Mutta mitä tosiasiassa tapahtui? Kun siellä työläisten paratiisissa Neuvostoliitossa, joka oli mun nuoruuden vasemmistoälymystön eli tyhmyystön, ihanne valtio, kun siellä oli poliittisia lakkoja, niin venäläiset sotilaat, siis Neuvostoliiton armeija, meni poliisin avuksi tukahduttamaan poliittisia lakkoja. Niinpä siihen aikaan oli tämmöinen vitsi, että voiko Neuvostoliitossa mennä omalla ajoneuvolla lakkokokoukseen? Ja vastaus oli, että ei muuten voi, mutta kyllä voi, jos palvelee panssarijoukoissa. Niin kuin oli aluksi puhetta, nämä lakot aiheuttavat valtavaa taloudellista vahinkoa Suomen taloudelle, näille yrityksille ja tietysti viime kädessä näille yritysten työntekijöille, jotka sen vuoksi saattavat viime kädessä menettää jopa työpaikkansa. Nyt tuolla takana valtiovarainministeri Purra kertoo medialle näistä taloudellisista haitallisista vaikutuksista, joita näistä vastuuttomista lakoista on. Moikka!